Hei, Metsähallitus hallinnoi kansallista metsä- ja vesiomaisuuttamme. Siksi ei ole samantekevää, miten Metsähallituslain uudistus valmistellaan. Ei ole lainkaan sopivaa, että asia tuotiin eduskunnan lähetekeskusteluun viime yönä kello 4 ilman asianomaisen ministerin läsnäoloa. Asiaan palataan eduskunnassa tänään. Alun perin lakiuudistuksessa oli kyse EU:n lainsäädännön vaatimista kilpailuneutraliteetin säädöksistä. Mutta lakiesitykseen on tuotu paljon sellaistakin, millä ei ole mitään tekemistä EU:n kilpailulainsäädännön kanssa. Toteutuessaan lakiesitys vaarantaa Metsähallituksen omaisuuden ohjaamisen eduskunnasta käsin. Vaarassa voivat olla myös Metsähallituksen luontopalvelut. Ihmetystä on herättänyt sellainenkin seikka, että lakiesitykseen sisällytetty saamelaisalueen heikentämiskielto poistettiin lakiesityksestä viime metreillä. Me haluamme lain valmistelun olevan avointa ja haluamme lakiesitykseen tuodut epäkohdat korjattaviksi.